Potilaana nyt tämmönen GS Bemarin vuosimallia 2014 ja näistä nyt pitäisi lähteä syventymään näihin ESA-sähkösäätöisiin iskareihin nyt syvemmin ja näistähän löytyy semmoinen hyvin kiusallinen tyyppi vika varsinkin etupään iskarista ja se olisi nyt tarkoitus tällä videolla korjata ja näyttää, että miten se tehdään ja semmoinen juttu, että näitä ei huoleta oikeastaan missään ja merkki valtuutetun korjaamon ratkaisu näihin on uusi iskari. Se on taas sitten melkein tuhansia euroja maksava ja se ei edes poista sitä ongelmaa, mikä siellä on. Tämä ongelmahan löytyy kaikista BMWn R1200 ja 1250 GS-malleista 2014 vuosimallista ylöspäin. Eli tämä on juurikin ensimmäinen vuosimalli, mistä tämä ongelma on ja se on ihan uusiin asti 2025 vuoden malleissa edelleen tämä sama ongelma. Ihan tiedossa oleva ja mittava ongelma. Tehtaalta tehty käytännössä huonosti kestäväksi iskari. Tämä pyörä on tullut tosiaan ihan Porista asti meille tänne huoltoon ja siinä nyt ruvetaan sitten katsomaan vähän, että mitä tämä huolto sisältää ja miksi se on tosiaan hyvinkin poikkeuksellinen kilpailijoihin nähden. Mikä on sitten ESA-iskunvaimennin, niin nämähän on tosiaan varustettu tämmöisillä sähkösäätöisillä iskunvaimentimilla, mitä pystyt täältä napista säätämään sitten normaali, kova ja pehmeä. Ja tämä siis säätää vaimentimen vaimennusvoimaa, kuinka löysä ja jäykkä se vaimennus siinä on. Ja sitten tämä on varustettu lisäksi myös takaiskuvaimmentimen esijännityksen säädöllä, mikä toimii myöskin sähköllä. Tällä saadaan sitten ajon aikana jopa portaattomasti säädettyä vaimennusta ja esijännitystä, mikä on tämmöisessä raskaassa matkapyörässä oikeinkin hyvä varustus, kun se toimii. Tässä meillä tosiaan on tämä takaiskuvaimennin ja tässä meillä on lisäsäiliö, typpisäiliö ja tässä meillä on esijännityksen säätimen moottori, joka sitten jousen esijännitystä säätää. Se itse vaimennuksen säätöjärjestelmä on täällä vaimentimen sisällä. Huonosti näkyy, mutta johto menee tuonne vaimentimen sisään ja siellä on sitten säätömoottori, mikä rajoittaa öljyn virtaamista siellä männän ohitse, mikä tapahtuu tavallisissa iskareissa sitten ihan ruuvimeissillä kääntäen, mutta näissä se on tehty sähköllä toimivaksi ja myös dynaamisesti säätäväksi, eli se säätää aktiivisesti olosuhteiden mukaan sitä koko ajan. Kurkataan vielä tänne itse ongelmakohtaan, eli tämä meidän etuiskari kuvasta ehkä näkee, että sinne on likaa kertynyt ja se tarkoittaa sitä, että se vuotaa. Näissä tosiaan ongelmana on se puuttuva pölytiiviste, minkä takia se alkaa vuotaa. Näihin on ongelma oli just sen takia, koska näihin BMW ei myy varaosia, vaan ne myy uuden iskunvaimentimen ja uudesta iskunvaimentimesta puuttuu myös tämä pölytiiviste. Eli se ongelma ei sillä uudella vaimentimella korjaannu. Meillä tämä ongelma korjataan täysin pysyvästi päivitysosilla. Eli sitten me lähdetään purkaa etuiskaria irti ja siitähän meidän täytyy purkaa sitten muovit pois eestä ja tankkia siirtää sivuun ja ilmanputterin kohdalla siirtää sivuun. Tämä on aika raju purkaminen, mutta ei kai siinä kun ruvetaan purkamaan. Kuten voimme nähdä, niin vuotoa on ollut aika runsaasti. Ei yhtään liian aikaisin ainakaan tullut tänne hoivattavaksi. Eli seuraavaksi puretaan jousi irti ja pesulle ja sitten syvennytään vähän enemmän sen sielun elämään. Harva varmaan tietää, mutta hyvä ehkä tähän väliin mainita, että nämä on tyhjät sisältä, että ne toimii vain ohjureina käytännössä ja vaimennin, mikä penkissä on kiinni, niin hoitaa etupään vaimennuksen täysin. Täällä on vain öljyä sisällä, tyhjät putket. Samalla laillahan nekin tarvitsee myös huoltoa stefat ja liukuholkit siellä on niin kuin muissakin iskareissa, että ne on sen verran suojassa, että ne harvoin rupeaa vuotamaan, mutta se ei taas huoltoa poista tai sen tarvetta. Ei muuta kuin mennään takaisin iskarin pariin ja katsotaan kuinka käy. Tästä otetaan ensinnäisen pois tämä pieni suojus ja johdonpidike. Tämä saadaan jousi otettua pois. Jousipuristin paikalle, että saadaan tämä jousi tästä pois. Näistä tosiaan ei ole esityksen säätöä, eli me ei saada jouhesta jännitystä pois muuta kuin puristamaan se kasaan ja ottamalla lukkorengas pois. Lukkorengas pois ja sitten löystää jousi, niin saadaan se irti. Tässä kunnossa kun tulee vaimenne huoltoon, niin me ollaan jo lähellä
lähellä tuota tuhoa. Ei ole todennäköisesti vielä katastrofiainekset ilmassa, mutta lähellä ollaan. Pahimmitähän meillä käy, että tonne männän väliin pääsee hiekanjyvä, joka tuhoaa tämän sylinterin sitten, koska se ei mahdu siellä olemaan. Ja nämä tosiaan, kun on semmoinen Adventure-pyöriä, niin näillä usein poistutaan myös asfaltilta, urasille ja hiekkasille reiteille, jolloin pölyhuulen puuttuminen tulee oikeasti ongelmaksi. Nythän me se sitten korjataan. Sitten me otetaan tästä jousi irti pesukoneeseen ja tästä me nyt oikeastaan nähdään, että kuinka paha tämä meidän tilanne on. Meillä tulee varsi yllättävän hyvin vielä ylös. Tilanne vielä oikein hyvä. Eli meillä on typpipainetta tallessa, jolloin se vuoto ei ole ollut vielä erityisen kovaa. Mutta kuten näemme, niin vuotoa on. Tästä me päästään itse ongelman ytimeen, eli se on tiivistepää, mistä puuttuu meidän pölytiiviste. Kuten tästä näemme, niin tännehän kerääntyy likaa ja tostahan se pääsee suoraan sisään. Se on siellä öljytiivisteä sitten ja sehän ei tiivistä ulkoapäin tulevaa likaa millään tavalla ja lopputulos on sitten tämän näköinen iskari. Tämä on se vika, mikä löytyy joka ikisestä R1200-1250 GS-pyörästä vuosimallista 2014 ylöspäin. Joka ikisestä. Se on tosiaan ihan tähän vuoteen saakka, eli 2025 näissä uusimmissa 1300 GS, niin sama ongelma edelleen. Ihan on tiedossa oleva juttu. Iskari meillä pesuu. Sitten kun se on pesty, niin sitten mä kerron teille vähän, että mikä tästä mun tarjoamasta huollosta tekee niin erikoisin ja ainutlaatuisen. Nythän meillä olisi pestynä ja sitten me ruvetaan purkamaan vaimenninta pienemmäksi. Sitten me ruvetaan eka sille, että lähdetään poraan reikä tuohon. Eli meidän pitää poraa reikä, että me saadaan typpipaineet pois täältä typpisäiliöstä. Eli tää, kuten nähdään, niin BMW ei ole suunnitellut tätä huollettavaksi, sen takia tässä ei ole venttiiliä silleen, että sen takia meidän pitää poraa reikä. Jos me nyt ruvetaan aukaisemaan tuolta, niin me ei saada auki, koska se typpipaine pistää vastaan. Eli se täytyy vapauttaa sieltä. Nykästään varsi pihalle. Ja tästä oikeastaan nähdään, että lika on päässyt sisään asti. Ihan sormella tuntuvaa hiekanjyviä, mikä sitten kaikki kuluttaa vaimenninta ja sylinteriä ihan älyttömästi. Tosiaan ei ole mikään keittiön lavuaari tämä, että ei mene viemäriin, vaan tämmöiseen keruastia. Ei tehdä ympäristörikoksia täällä. Sitten ruvetaan irrottaa lisäsäiliöä ja sille täytyy antaa vähän lämpöhoitoa, että siellä on kierrelukitteet sitten pehmenee, että me saadaan se nätisti auki. Meillä on tämmöinen ihan omatekele erikoistyökalu, isot nipeksit ja henkilöauton moniurahihnasta leikattu palanen, millä suojellaan alumiinipintaa, ettei pihdit rikos sitten. Jätä siihen jälkiä. Tää käännetään tästä auki. Nää voidaan tästä sitten räiskästä suoraan roskiin nuoroitpeet tuolta säiliöstä. Neitä ei käytä uudestaan. Meillä on näitä juurikin kyseisistä iskoreista vaihdettuja osia, eli nämä on näitä, mitä me ei käytä uudestaan, nämä tehtaan asentamat osat. Eli näiden tilalle tulee sitten täältä mittatilauksena työstetyt alumiiniset osat, paremmat, kestävämmät ja päivitetyt, nimenomaan päivitetyt. Mistä tämä tiiviste sitten löytyy? Eli ongelma poistetaan. En tiedä, onko Suomessa toista paikkaa, kellä näitä osia olisi saatavilla. Enkä oikeastaan ole varma lähimaista, Pohjoismaistakaan, että onko muita. Mutta meiltä tosiaan näitä löytyy ja meillä näitä tehdään ihan melkein päivittäin. Meillä olisi kammionpesurin kautta käynyt tämä meidän itse ongelmakohde, eli varsi, mistä tämä huono tiivistepää löytyy. Nyt meidän pitää lähteä purkaa tätä ja se otetaan tällä liittimen irrottamisella. Ja jos joku tosiaan ajatteli, että mitä ihmettä, että sehän pesee tämän liittimen kanssa, niin ei oikeastaan huolta, että tämä liitin puretaan irti tästä piuhasta, jolloin sitten kun se katsotaan uudestaan, niin sinne ei jää vettä. Jotkut paikat, ketkä näitä on tehnyt, niin on monesti surutta katkaissut ton johdon. Eli se on turhaa. Siitä pääsee taas sitten vesi piuhan väliin ja meillä tosiaan aina tämä liitin vaan irrotetaan. Se on purettava liitin, jolloin ei tarvitse katkoa johtoja. Sitten me lähdetään irrottelemaan tätä liitintä. Eli sitten me ruvetaan irrottelemaan osia tästä varresta ja me tarvitaan tätä teetettyä erikoistyökalua sen takia, että me saadaan tästä varresta puristettua kiinni. Nämä on teetetty, nämä osat vain ja ainoastaan tämän aukaisemiseen, eli näitä ei saa mistään. Mittojen kanssa olen itse mennyt teetättämään tämmöisen työkalun, että tämä voidaan purkaa. Tulee tuohon noin. Mä annetaan sillekin vähän lämpöä. Sama homma, siellä on kierrelukitteet. Tämä ei ilman erikoistyökalua onnistu. Varsi täytyy pysyä paikallaan. Tää on kovaa kiinni. Tosiaan tämähän ei vahingoita tätä kromattua vartta millään tavalla. Tän voi vetää poskitutina momenttiin ihan rauhassa. Ja tämän takia se liitin purettiin pois, koska piuhan täytyy mahtua täältä ulos.
Noin. Nyt me saadaan täältä roippeet pois täältä varresta ja mukaan lukien tää meidän tiivistepää, mikä vaihdetaan uuteen. Tässä se meidän ongelma on. Tässä meillä on nyt sitten päivitetty tiivistepää, mikä sinne asennetaan, ja tässä on vanha, ja suurin ero tosiaan on tämä pölytiiviste, mikä tästä alkuperäisestä puuttuu. Toisena hyvänä esimerkkinä täällä liukuholkki, mikä on tuo valkoinen sisällä, on tehty semmoista materiaalista, että se ei kestä vettä. Eli katastrofiainekset on niin kuin valmiit. Ja tässä on taas kunnon materiaalista tehty holkki, mikä kestää vettä, mutta sinnehän tämän pölyhuolen takia sitä ei edes joudu. Vesi kun pääsee tänne liukulaakerille, niin se hajoaa ja alkaa sitten naarmuttamaan meidän vartta. Tässä päivitetys taas ihan tämän pölyhuolen takia, niin se vesi ei edes pääse sinne, ja vaikka pääsisi, niin se holkki kestää sen. Me ruvetaan kasailemaan uusilla osilla, ja tässä päästään taas seuraavaan teetettyyn työkaluun, eli tämmöinen hassun näköinen luoti. Saadaan vietyä tuo tiiviste päätän terävän reunan yli mahdollisimman nätisti. Ja tää on tosiaan 15 millinen tää varsi. Näitä tehdastekoisia adaptereita, niin ne yksikään niistä ei ole, kun tämän kokoista varttaa ei oikein missään mun iskarissa ole. Joten tääkin piti teetättää. On tosiaan itsellä ainakin semmoinen periaate aina näissä. Iskari lähtee vähintään samassa kunnossa huollosta, kun se on tullut, tai paremmassa. Kaikki otetaan huomioon justiinsa tämmöiset pienet jutut, että kyllä sen ton reunan yli ton tiivisteen sais, mutta siinä on riski, että se hajoaa. Jonka takia sitten mä tämmöisiä teetän ja hankin ja opettelen sitten monet asiat ihan siltä kantilta, että hommat tehdään niin hyvin kuin ne voi vaan tehdä. Tähän me nyt vaihdetaan sitten päivitetty pohjauskumi, eli tästähän me nähdään, että tämä on jo halkeillut ja tiensä päässä, joten sinne laitetaan vähän jämäkämpi ja tämä kestää taas sitten esimerkiksi maastossa ajamista ja monttuisilla teillä ajamista, niin tämä parantaa taas sitä pohjaamisen estoa, että se pohjaa tähän kumiin eikä sinne vaimentimen sisään, se mäntä ei pohjaa, jolloin taas jotain menee rikki. Uutta kierrelukitetta, et ei pääse karkaamaan sitten jatkossakaan. Ja momenttihan meillä tässä on kiinni, eli tehdas ei tähän ole momenttia ilmoittanut, joten rannemomentti sanoo tuon verran. Jotkunhan tuossa olisi varmaan momenttia vain käyttänyt, kyllähän tuosta nyt momentin saa tietoon, kun tietää kierteen paksuuden, mutta sen verran kun näitä on nyt tehnyt, niin kyllä se tuonne lihasmuistiin se oikeinen momentti aika lähelle jää. Jotkut on neuroottisia ne momenttiavaimen kanssa, mä en ole niin tarkka. Toki sitten tietyissä erityistapauksissa moottoreissa joissain, missä se on tarkka, oikeasti tarkka, niin totta kai momenttivat käytetään, mutta tämmöisissä, missä se pitää olla vaan kiinni ja se on vielä kierrelukitteella, niin kyllä mä luotan siihen omaa mututuntumaa. Jes, eli nythän me saatiin iskari kasaan ja ilmattua elyt sisään. Ja nyt on sitten seuraavaksi vaihdettiin tämä päivitetty typpisäileen korkki, missä löytyy se venttiili, mitä ei sieltä vanhasta löytynyt. Painetaan typpipaine tonne sisään ja sitten se alkaisi olla joustavalla valmis. Tää olisi nyt sitten huolettuna ja nythän se on jatkossakin mukava huoltaa, kun meillä on tämä päivitetty korkki, niin saadaan typpi tonne painettua sisään jatkossakin. Tämähän ei siis tarkoita sitä tämä huolto, että tämä olisi ikuinen, vaan nyt täytyy huoltaa niin kuin muitakin vaimentimia. Nyt sitä voi huoltaa vain normaalisti. Mitä sitä ennen tätä voinut tehdä? Meillä olisi vaimennin päivitettynä huolettuna ja nythän meillä olisi enää tarran laitto, eli tämä on se minun tavaramerkki. Tämä tarra, jos löytyy iskarista, niin tiedät, että se on mulla käynyt päivityshuollossa. Tämmöistä GS-pemaria, jos menet jostain katsomaan, niin kannattaa kurkata. Jos sieltä tarra löytyy, niin siitä tietää, että tämän kanssa ei pitäisi murheita tulla. Esimerkiksi nettimotosta tai jostain liikkeestä menet katsoa tuommoista pyörää, niin tämä tarra, jos siellä on, niin sen tietää, että pyörän arvo on noussut. Eli sieltä ei tarvitse miettiä sitä kalleinta vaihtoehtoa, kun se rupeaa vuotaa. Huomaa, kun se rupeaa vuotaa. Eli merkkiliikkeen tarjoama uusi vaimennin ja se on yli 2000 € asennettuna. Tämä on erittäin paljon edullisempi vaihtoehto ja parempi vaihtoehto, koska se ongelma poistetaan sieltä vaimentimesta. Noin, siinä on vesileima. Ei siinä, ruvetaan pistää pyörään takas paikalle. Siitä vielä naksia, se olisi valmista. Sitten vielä otetaan ihan testiin, että miten meidän säädöt täällä nyt toimii. Kokeillaan nyt, ensin tuosta laitetaan softi päälle ja sitten kokeillaan. Ja hyvin softilta vaikuttaa. Sitten vaihdetaan hardille. Ja ihan selkeä ero. Eli säätöihin reagoi ja sehän on merkki meille, että huolto on onnistunut. Tämä tosiaan on vaihtoehto 2 tonnin uudelle iskarille. Suosittelen lämpimästi harkitsemaan vaihtoehtoa, missä vaimennin päivitetään paremmaksi kuin tehtaan uusi vastaava. Tosiaan iskarista löytyy meikäläisen tarra. Se on semmoinen takuu vesimerkki niin sanotusti, että se on täällä käynyt
huollossa ja siinä on vuoden takuu, riippuen tapauskohtaisesti, mutta vuoden takuun annan työlle ja varaosille. Tänään tosiaan huolettiin myös tää takaiskari ja sinne tuli myös päivitysosat sisään. Siellä ei tosin ole tällaista samanlaista ongelmaa kautta vikaa kuin etupäässä. Samalla lailla se vaatii huoltoa niin kuin kaikki muutkin. Ja meillä on myös sinne päivitysosat ja lääkkeet vikoihin. Ja nyt meillä on sitten lopputuloksena turvallinen pyörä, mikä on vieläpä mukava ajaa epätasaisellakin maastolla ja tiestöllä. Toivottavasti video löytää paljon kessuharrastajia. Saisin tätä ilosanomaa jaettua eteenpäin, että vaihtoehto sille uudelle kalliille iskarille on olemassa. Tosiaan mehän huoletaan myös ihan kaikkia muitakin iskareita, eli ei pelkästään näitä. Katupyörä, enduropyörä, moottorikelkka, kaikki iskuvaimintimet onnistuu. Tämä pyörä lähtee takaisin Poriin tyytyväiseen asiakkaalle. Ja mikäli teillä on ideoita, toiveita, mitä kanavalla olisi jatkossa näytillä, niin kommentoikaa ihmeessä alas, että minkä otetaan vastaan ja semmoista sisältöä tarvitsisi tehdä, mitä ihmiset jaksaisi katsoa. Mä toivon tosiaan, että tästä videosta tuli teille iloa ja hyötyä, varsinkin jos olet GS-harrastaja, niin arvokasta tietoa. Ja tällä hetkellä olen tietääkseni ainoa iskarikoriaja Suomessa, kuka näitä BMWn ESA-iskareita korjaa kautta huoltaa. Joten älkää ihmeessä maksako tuhansia euroja niistä uusista vaimentimista, mistä löytyy täysin sama vika kuin vanhasta vuotavasta. Tuokaa mieluummin tänne ja korjataan kohtuuhinnalla kuntoon. Muutkin kanavat haltuun ja huoltamohan löytyy osoitteesta Rajamäentie 15 Pukkila. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavan videon parissa. Ja mikäli tosiaan tulee ideoita, vinkkejä seuraavaan videon aiheisiin, niin kommentoikaa alle.